Nyt jo pelottaa. Tervetuloa kauhujen talolle. Talo on autio, koska siellä kummittelee, mutta meidän julkkiksia eivät aaveet säikäytä varsinkaan, jos on mahdollisuus kerätä viidakon pätäkkää eli tähtiä. Teidän tehtävänänne on yksi kerrallaan kulkea tuosta ovesta kauhujen taloon. Kolmessa ensimmäisessä huoneessa on jokaista kilpailijaa kohden yksi tähti ja viimeisessä huoneessa kaksi tähteä. Jos Jannen olemus tai talon kauhistukset alkavat pelottaa liikaa, niin aina voi lausua tai kirkua ääneen legendaariset sanat: olen julkis, päästäkää minut pois. Ja teidät pelastetaan välittömästi. Nyt saa jo käyttää lausetta, jos... Oho, saamari. Aika iso käärme. Okei. Boa, oi vitsi. Mitäs siellä? Siellä on toinen käärme. Minkä merkkinen se on? Toi on tommonen... Minkä värinen? Ruskee. Okei, se on keihäskäärme. Oho, nyt se näytti vähän kieltä. Se on vähän vihanen. Mitähän toi nyt tekee? Se näyttää kieltä. Voiko toi purra? Se aistii pelon. Saat! Eli siis... Hyvä. Se lähti heti kaloillekin. Se on hienoa, Jaakko, toi sun tehokkuus. Siellä on ollut kaksi... Tuommoista aika suht verkkasta herrasmiestä ennen sua. Oho! Oi saatanaan! Sieltä! Mitäs täältä? Tää on oikein niinku kunnon paskaa. Tää! Oho! Eli siis tästä pitäis löytyä tähti jostain? Joo, kyllä. Oi mitä nää käppyrät on? Nää on jotain niinku... No, siis tota ruhon jäänteitä. No sieltä se on? On. Oi! Perkeleen linnu! Ku hitskokin linnu! Saatana! Mitä mä... Kaikki!